Joko aletaan kohta vilimaamaan? Ihan kohta, ihan kohta. Joo. Onko tämä hyvä? On hyvä. No niin. Mikä tällähän muuten haisee? Täällä on hirveä haju. Hirveä paska haisee tuvassa. Riitta! Huokko ja kuulossa vikkaa kellä. No mitä? Täällä on hirveä paska haisee tupa haistamaan keskellä päivää. Tämmönen paska haisee. Mikä muu haise kuin roskapussi uunin vieressä? No mitä sielläkö se? Mitä sä et oo vienyt sitä sitten? Sinun se piti. Niin justiinsa, juu, ja Jetsulle. Sinä sen viet. Minä vien. Mitä? Sä oot tänne sekattu. Täällä on kaikki kuivajätteet ja kompostijätteet ja kaikki sekaisin yhdessä mytyssä. No siitäkö se nyt syntyy No sotasta? kyllä, se on perkele ihmeellistä touhua. Tuopa taulunpohja tänne, niin katsotaan mitä tästä lähtee syntymään. Tuopa äkkiä taulunpohjat No, tänne. alkoi tulla. Saatana, katsotaanpa, onko tässä mikään, millä tekee mitään. Heti menee. Pyyhkäsen vähän, anna rinnanmallia siihen vähän. Näin se meillä on. Kato, koko pyyhkii menee. Tästä kyllä. No niin. No sian leuka, kun tulee komi. No niin. Pyllistä vähän kanssa tänne. No Tuota niin. sitä kahvinporoa lisää siinä. Sitä ripotellaan. Katoppa. Noin. Katoppa tätä. Tomaatti on hyvä myös. Ota tomaatti. Missä te, oliko se toinen tomaatti vielä? Tämä tomaatti vielä tähän pyyhkyyn. No niin, kato. Aiku ihana. Tällä.